Moi! Tämä on tarina sinkkuisyyden yhdistämisestä urheiluun tai mihin tahansa laatu huippuprojekti elämässä ja sen haasteista. Elämän yksi isompia haasteita. Joskus 24 tuntia, jopa 48 tuntia täysin vastuusta tästä veijarista. This only in Finnish this time. Ja kuinka niin kuin yhdistää nämä jutut? Ja okei, esimerkkinä eilen. Eilen oli mulla on verkkalenkki kotoa. Siinä niin pihalla hiekkalaatikolla valo on monta kertaa onnistuttu, parikymmentä kertaa jopa. Mä käyn heittää lenkki siinä valoon siinä, ja mä välillä aina näkee, moikataan näin valoon hiekkalaatikolla hetki siinä. Ja sitten eilen vikalla kierroksella mun tuli iso kakka, että pakko mennä puskaa sinne. Ja valo ehti hätääntyä, siinä meni niin kauan. Naapurit tulee siihen kattoo, että mikä täällä on hätänä, kun valo ihan huutaa siinä. Sitten mä tuun siihen takas. Ja sitten niinku, sit se naapurin mies, että lasten etu ensin ja älä, ei kannata jättää lasta ja kyllä niinku kunnon niinku mä avasin tilannetta ja haastetta ja muuta, mutta tietysti niinku huomaa, että ei koskaan tiedä, mikä toisilla ihmisillä on niinku, mikä rankka elämäntilanne on ja muuta siellä, niin sitten siitä jäi kunnon sellainen tänne joku, ja mentiin sit saunaan sit valon kanssa ja kyllä kunnon saunat, kylmä suihkut, sen jälkeen lähti parot auki. Mä niinku itkin, niin aivan niinku uskalsin itkeä ekan kerran silleen, että valo oli siinä vieressä. Täysin niinku annoin mennä, niinku itkin ihan hulluna. Sitten valo tuli kysyä, että miksi sä itketisi. Sitten mä että musta tuntui, että mä oon ihan huono isä, kun sä oot hätännyt ja sul tuli hätä siellä ja kaikkea. Sitten valo oli siinä, että sä oot huono isä, että sul tuli kakka ja ei se haittaa ja silleen ja tälleen. Ja aika healing. Ja sitten... jatkuvaa, vielä tuli saunassa lisää itkua. Sitten Valo muuten sanoi, että hän vähän huolestuttaa nyt, että jos mä itken lisää, niin ei ehdi katsoa ryhmähauta. Mutta siis vitsi, että... Ja sen jälkeen, kun se tuli sieltä, niin lähti tulee, niin kunnolla niin kun siinä tuli kaikki vuosien varrella kertyneet, niin sitten tulikin heti plup, idea, että hei, mennäänpä urheilukentälle seuraavan kerran. Tässähän isi voi tehdä verryttelylenkin. Tässä näin poika näkee koko ajan, kun isi juoksee ympäri ja voi tehdä vaikka mitä. Valo on tässä juossut ja ottanut 100 metrin vauhdin tuohon pituuteen. Ihan mahtavaa, mä oon tosi ylpeä pojasta. Ja näin se menee, että vapaat tunteet ja kyllä se on niinku kaikkein paras, että niinku jokainen saa elää sitä omaa elämäpolkua.